Tässä on apina. Ja tuossa on toinen apina. Ja Tara on huolissaan, että apina syö sen. Mutta siinä se vaan menee. Ja tuolta tulee alas yksi. Istuu tuolla oksanhaarassa. Tuolla. Täältä tulee yksi, joka kantaa tuollaista pientä. Ja yksi hyppäsi just tuohon oksalle. Siihen. Ja tämä pienikoinen täällä kiipeää juuri tätä pitkin. Tuolla on tuollainen pieni. Sinne